Hyvä Juha-väki, bästa festpublik, ladies and gentlemen. Minäkin haluan omasta ja kaikkien suomalaisten puolesta lausua parhaat kiitokset Siirtolaisinstituutille, Turun kaupungille ja kaikille niille, joiden tiiviin työn tuloksena me nyt olemme täällä koolla. Ja samalla haluan toivottaa kaikille kaukaa ja läheltä tulleille sekä ulkosuomalaisille että meille muille sitten tervetuliaiset. Läsnäolomme täällä vanhassa Turussa osoittaa näiden päivien teeman osuvuutta. Suomi on todellakin meidän kaikkien sydämessä. Också jag vill på mina egna och alla finländarnas vägnar framföra mitt varmaste tack till Migrationsinstitutet Åbo stad och alla de som genom sitt intensiva samarbete har medverkat till att vi samlas alla här just idag. Jag önskar alla utlandsfinländare och också alla andra välkomna. Att vi är här i det gamla Åbo idag visar att temat för dessa dagar är väl valt. Finland är verkligen i våra hjärtan. And very shortly in English, warmly welcome, dear friends. Siitä kun suomalaisten ensimmäiset miilut savusivat Värmlannin metsissä tai kun Valtameren ylipurehtineet suomalaiset perustivat yhdyskuntia Delaware joen varteen on kulunut jo itse asiassa satoja vuosia. Tiedämme kuitenkin, että suomalaisista oli kysymys, vaikka Suomi kyllä silloin itse ei vielä historiallisena käsitteenä ollutkaan tunnettu eikä tunnustettu. Maailman vanhan kotimaarajojen ulkopuolella elävien suomalaisten määrää on arvioitu tänään jo 8 miljoonaksi. Minulla oli luku 1,3, mutta se vähän riippuu siitä, kuin ahkeria ne on olleet lisääntymään nämä suomalaiset. Tämän luvun tarkkuus riippuu muutenkin ehkä laskennan perustoista, ja jos nyt emme ainakaan tässä virallisessa osuudessa, niin keskity siihen sen enempää. Mutta se, miten siinä on huomattavaa, on täällä jo tullut esille. Emmehän me nyt irlantilaisten lukemin yllä, mutta aika paljon meitä suomalaisiakin maailmalla on. Suomalaisten suurimmat muuttoaallot 1900-luvulla suuntautuivat Ruotsiin, Yhdysvaltoihin, Kanadaan ja Australiaan. Meillä kaikilla täällä varmaan on, niin minullakin, sukulaisia, jotka ovat tehneet niin. Ja todella matkaan lähdettiin monista syistä. Ja aika rohkein mielin, kun ottaa huomioon, minkälaiset eväät näillä ihmisillä oli mukana. Ja kuitenkin sanoisin, että kaikkein tärkeimpänä yhteisenä tekijänä oli työ. Halu tehdä työtä ja työllä ansaita kohtuullinen toimeentulo itselle ja läheisille. Ja ulkosuomalaisten muotokuvaan liittyykin työ keskeisenä elementtinä, samoin kuin nyt tänne tulleiden uusien suomalaisten kuvaan. Me mielellämme itse pidämme yllä kuvaa ammattitaitoisesta, kovaa työtä tekevästä suomalaisesta. Oli sitten kysymys sellaisesta työstä, jota tehtiin kaivoksissa, sokeriruokoviljelmillä, telakolla tai tehtaissa. Saman kuvan me näemme silmissämme, kun puhumme korkean teknologian ammateista, insinööreistä, arkkitehdeistä tai vaikkapa kansainvälisten organisaatioiden palveluksessa olevista suomalaisista. Hyvät kuulijat, matkustaminen ja muuttaminen kaukaiseen maahan olivat 100 vuotta sitten aivan erilainen ponnistus kuin nykyään, jolloin tieto ja viestit siirtyvät mihin tahansa maailmaan sekunnin murtoasassa. Meillä on jokapäiväistä rutiinia sellaiset asiat, joista vielä suhteellisen lyhyt aika sitten luimme vain kaikkein hurjimmissa tieteisromaaneissa. Ihmettelemistä oikeastaan onkin vain siinä, että kyllähän me olemme tottuneet tuohon kaikkeen niin todella nopeasti. Historiallisesti katsoen on vain suhteellisen lyhyt aika siitä, kun kirjeen kulku merten yli kesti viikkoja, ja siitäkin, kun tietoja vanhan kotimaan olosta sai perin niukasti. Näin se kuva väistämättä muodostui pysähtyneeksi ja muistojen varaan rakentuvaksi. Kasvavasta tarpeesta parantaa ulkomaille muuttaneiden suomalaisten yhteyksiä vanhaan kotimaahan syntyi vuonna 1927 Suomi-seura. Me tunnemme tämän seuran. Se on kasvanut suureksi ja aktiiviseksi kansalaisjärjestöksi sekä monipuoliseksi palveluorganisaatioksi, joka laajojen kansainvälisten yhteyksinsä kautta monin tavoin tukee viranomaisten työtä. Hyvänä esimerkkinä tällaisesta oivalluksesta on myös, ja yhteistyöstä on Suomi-koulut, jotka pääasiassa vapaaehtoisvoimin pyrkivät ylläpitämään ja kehittämään ulkosuomalaisten lasten tuntumaa äidinkielensä.
Suomi-koulut toimivat valtion sinänsä hyvin vaatimattomalla taloudellisella tuella, jonka jakamisessa Suomi-seura toimii asiantuntijaorganisaationa. Meidän kaikkien täällä Suomessa olevien on pidettävä huoli siitä, että Suomi-koulut myös vastaisuudessa kykenevät tehokkaasti vastaamaan kasvaviin haasteisiin. A good example of Suomi-seura and its cooperation may be found in the Finnish schools, whose purpose is to maintain and improve the Finnish language skills of the children of expatriate Finns, and which are operated mainly by volunteers. The Finnish schools receive a modest subsidy from the Finnish government, and the Finnish society provides expert advice for this distribution. We must ensure, we all here, that the Finnish schools will continue to be able to meet the growing challenges of the faith. Hyvä osoitus Suomi-seuran kyvystä seurata aikaa ja muuttua ajan vaatimusten mukaan oli myös ulkosuomalaisparlamentin perustaminen vuonna 1997. Tarvittiin foorumi, jolla eri puolilla maailmaa toimivat ulkosuomalaiset hyvinkin erilaiset yhteisöt voivat olla yhteydessä myös keskenään, eikä enää vain Suomeen. Ulkosuomalaisparlamentti vakiinnutti nopeasti asemansa sekä ulkomaalaisten piirissä että Suomessa, ja siitä on muodostunut tehokas ja tunnustettu edunvalvontaorganisaatio, joka ylläpitää tiiviitä yhteyksiä Suomen eduskuntaan, hallituksen ja viranomaisiin painottaen muun muassa lainsäädännössä ulkosuomalaisille tärkeitä näkökohtia. Ja sanotaan nyt vielä kiitokset yhteistyöstä kaikkein tunnetuimmasta viimeisimmästä esimerkistä, joka on ulkosuomalaisten kaksoiskansalaisuuden hyväksyminen. Ja kun nyt Turussa ollaan, niin pitää kiittää myöskin siirtolaisuusinstituuttia, joka toimii aktiivisesti ulkosuomalaisten parissa. Tämän vuonna 1974 perustetun instituutin toiminta käsittää muuttoliikkeisiin liittyen tutkimuksen ja dokumentoinnin. Olette varmaan viikon aikana siihen tutustuneet. Sen laajat siirtolaisrekisterit ovat nykyään myös monille ulkosuomalaisille avanneet tiedon kanavia näiden ihmisten ja perheiden juurista ja vaiheista. Siirtolaisinstituutti onkin tietämäni mukaan suosittu vieras eri puolilla maailmaa järjestettävissä ulkosuomalaisten tapahtumissa. Ulkosuomalaiset perheiden ja yhteisöiden tietävätkin ehkä keskimääräistä paremmin, mitä eläminen koetusta poikkeavissa kulttuuriympäristöissä on ja mitä erilaisuus vaikuttaa ihmisten väliseen vuorovaikutukseen. Hyvät ihmiset, teidän kokemuksenne voivat vahvistaa rauhallista kehitystä myös kansainvälisissä suhteissa. Hyvä juhlaväki, bästa festpublik, ladies and gentlemen. Meille jää tästä ulkosuomalaisten tapahtumasta Suomen Turussa hyviä muistoja ja hyvä mieli myös senkin vuoksi, että meidän kantavana voimanamme on uudenlainen isänmaarakkaus, joka on mukansa ottava, ei poissulkeva. Vi kommer att bära med oss glada minnen av detta evenemang för utlandsfinländare i Åbo, och av stämningen här, eftersom det som driver oss är modern fosterlandskärlek. Det är viktigt att komma ihåg när vi i världen eller i Finland möter människor, kulturer, seder och religioner som är olika. Komma ihåg att vi också kan lära känna de människor som oss är kära. Once again in English, we will take away fond memories and a positive impression from this festival of expatriate Finns in Turku, I'm sure, because the principal feeling inspiring us is the modern patriotism. This is important to remember wherever we come across people, cultures, customs and religions different from our own, whether in Finland or out there in the world. Because the cultures, the habits can be different, but the people, they are dear to us. And once again, I would say that when you look around here, the younger generation, this Turku, it's good to remember that the medieval time Turku you see here, it was not the Turku from where your parents have left. Thank you.